Kaikki asiat ovat laillisia minulle, mutta kaikki asiat eivät ole hyödyksi. Kaikki asiat ovat laillisia minulle, mutta kaikki asiat eivät rakenna. Älköön kukaan etsikö omaansa, vaan jokainen toisten vaurautta. Mikä tahansa teurastamoista myydään, sitä syökää kyselemättä kysymyksiä omantunnon tähden. Sillä maa on Herran ja sen täyteys. Jos joku heistä, jotka eivät usko, kutsuu sinua pitoihin ja te olette valmiita menemään, mitä tahansa eteesi asetetaan, syökää kyselemättä kysymyksiä omantunnon tähden. Mutta jos joku sanoo sinulle, tämä on tarjottu uhrina epäjumalille, älä syö hänen tähteensä, joka sen ilmoitti, ja omantunnon tähden, sillä maa on Herran ja sen täyteys. Omatunto, minä sanon, ei omasi vaan toisen, sillä miksi on minun vapauteni tuomittu toisen ihmisen omalta tunnolta? Sillä jos minä armon toimesta olen osallinen, miksi minusta puhutaan pahaa siitä, minkä tähden annan kiitokset? Syöttekö siis tai juotteko tai mitä tahansa te teette, tehkää kaikki Jumalan kunniaksi. Älkää antako loukkausta, älkää juutalaisille, eikä pakanoille, eikä Jumalan kirkolle. Niin kuin minä kaikkia ihmisiä miellytän kaikissa asioissa, en etsien omaa hyötyäni, vaan monien hyötyä, että he voisivat pelastua. Jakeessa 23-24 apostoli Paavali antaa avaimen tuohon kristityn vapauteen. Kristitty voi tehdä mitä tahansa, mitä hän haluaa. Kaikki asiat ovat laillisia minulle. Tupakoiminen, juominen, elokuviin, teattereihin, oopperoihin meneminen ei vaikuta sinun pelastukseesi suuntaan eikä toiseen. Mutta kaikki asiat eivät ole hyödyksi, ne eivät edistä. Jotkut asiat eivät auta sinua menemään eteenpäin sinun kristityn elämässäsi. Ne eivät edistä sinua tuolla tiellä. Filippiläiset luvut 3 ja 14. Kaikki eivät rakenna. On asioita, joita voit tehdä, jotka eivät auta sinua kasvamaan tuumankaan vertaa sinun kristityn elämässäsi. Niinpä se, että voit tehdä jotain, ei tarkoita sitä, että sinun pitäisi tehdä jotain tuollaista. Synnit sinun omaa kehoasi kohtaan ja mielikuvat kristittynä tullaan vielä maksamaan. Muista, että kun olet valmis tekemään jotain, niin on niinkin, että jotkut asiat voivat tuoda sitten rakastavan isän piiskaa hänen pojallensa. Hebrealaiset 12, jakeet 6-7. Niinpä jos et halua, että tuli piiskataan sinusta ulos jonkin tähden, niin älä tee sitä. Älköön kukaan etsikö omaansa, vaan jokainen toisen vaurautta, hyvinvointia. Ja 24. Siinä on hyvä jae, että halua sitten turmella sitä. Tarkoitan sitä, että älä tee omaa elämääsi sillä tavalla paremmaksi, että varastat joltain toiselta. Ainahan voi viedä, huijata, hyväksikäyttää rahaa, aikaa, voimavaroja, mitä tahansa. Mutta tuo ei ole se, mistä hän nyt juuri on puhumassa, vaikka onkin tärkeä asia. Hän on puhumassa sinun hengellisestä hyvinvoinnistasi, vauraudestasi. Hän on sanomassa tämän. Sen sijaan, että olet pitämässä silmäsi omassa kasvussasi ja siinä, mikä on hyvä sinulle, niin yritä hoitaa myös elämäsi siten, että se hyödyttää toisia ihmisiä sinun itsesi ohella. Jae 25. Mitä tahansa teurastamoista myydään. Tuo on pakanallista menoa tuolla lihamarkkinoilla. Mitä tahansa teurastamoista myydään, sitä syökää kyselemättä kysymyksiä oman tunnon tähden. Toisin sanoen, sinä et ole pakana temppelissä. Sinä et ole alttarin edessä. Sinä et ole liittymässä mihinkään sellaiseen, jossa uhrataan piruille. Tuo liha on jo käynyt tuon kaiken. Niinpä jos et halua, että omatuntosi loukkaantuu 1 Korintolaiset 8 ja 7, niin älä kysy mitään kysymyksiä. Osta vain tuo liha ja nauti siitä. No miksi? Jae 26. Sillä maa on Herran ja sen täyteys. Jumala laittoi ruohon tuonne sitten, että jota tuo karja voi syödä. Se kaikki on hänen joka tapauksessa. Sillä jokainen metsän eläin on minun, ja karja
tuhansilla kukkuloilla. Psalmiluku 50 ja 10. Paavali sanoo Timoteukselle, 1 Timoteus luku 4 jakeet 4-5, sillä jokainen Jumalan luoma on hyvää, eikä mitään tule hylätä, jos se vastaan otetaan kiitoksen annolla, sillä se on pyhitetty Jumalan sanan ja rukouksen kautta. Jakeessa 27 ja 28 Paavali antaa tapauksen siitä, mitä hän on puhumassa. Jos tuo pelastumaton ihminen kutsuu sinut tuonne sitten dinnerille, päivälliselle, ja sinusta tuntuu hyvältä, että no, sinnehän menen, niin mene. Siinä ei ole mitään väärää. Jos olet siellä sitten ryhmän tollaisen pakanallisten ihmisten kanssa ja he ojentavat sinulle jotakin sieltä, niin älä kysy mitään kysymyksiä, leikkaa ja syö se. Mutta jos ihminen on valmis syömään tuota lihaa ja kaveri sanoo, niin muuten me uhrasimme tuon tänä aamuna tuolla Jupiterin temppelissä. Sinun tulisi sanoa, ei, kiitos sinulle, ei minua se kiinnosta. Nyt todellakin sinä vaan voit mennä eteenpäin ja syödä sen, etkö voikin. 1. Korintolaiset 8.13. Ruoka vatsaa varten ja vatsa ruokaa varten, mutta Jumala on tuhoava sekä sen ja ne. Epäjumala ei ole mitään maailmassa, 1 Korintolaiset 6 ja 4, mutta sinä teet tämän hänen tähtensä. Jos hän näkee, että sinä syöt noin, hän sanoo, no se on ihan ok kristitylle mennä ympäriinsä tuolla temppeleissä ja epäjumalan palvonnassa. Niin tuota vaikutelmaa et varmasti halua antaa. Niinpä sinä voit sanoa, ei, kiitos. Sillä maa on Herran ja sen täyteys, jae 28. On toisia asioita, mitä Jumala teki, jota et voi syödä. Takaisin jakeeseen 29. Sinä voit tehdä sen puhtaalla omalla tunnolla. Mutta sinun tulee myös samalla ehkä vartioida toisia kavereita. Hän ei ehkä voi tehdä sitä, ja se voi saattaa sekoittaa hänet. Riippumatta siitä, kuinka paljon sinä et pidä siitä, niin silloin sinun vapautesi tulee tuomituksi toisen ihmisen omalla tunnolla. Ja 30 sanoo, sillä jos minä armon toimesta olen osallinen, sinä voit tehdä sen puhtaalla omalla tunnolla. Miksi olen minä pahoin puhuttu siitä, jonka vuoksi minä annan kiitokset? Kaveri kumartaa päänsä ja sanoo, Herra siunaa tämä safka tässä ja syö sen. Hän on saanut hyvän oman tunnon siitä. Paavali sanoi, minä olen tehty kaikille asioille, kaikille ihmisille, että voisin kaikin tavoin pelastaa jonkun. Yhdessä kohtaa hän sanoo, minä aion mennä eteenpäin ja tehdä kaiken, mikä on oikein, voittaakseni heidät. Mutta toisaalta hän sanoo, jos minä aion tehdä jotain ja antaa heille väärän vaikutelman siitä, mitä kristitty on, niin silloin en tee tuota asiaa. Tuossa on hyvä saada oikea balanssi. Jos haluat saavuttaa vaikka narkkareita ja peukun käyttäjiä, joita tänä päivänä lisääntyvästi on, niin sinun ei pidä mennä ympäriinsä ja vedellä huumeita ja peukkua. Tuo ei ole tapa voittaa heitä. Tuo ei ole se, miten on kaikkia asioita kaikille ihmisille, että voisin kaikin tavoin pelastaa jonkun. Tuo on heidän omatuntonsa tuhoamista, turmelemista, niin että heillä on tuollainen huono vaikutelma siitä, mitä kristitty on. Tässä on sääntö jakeessa 31. Syöttekö siis tai juotteko tai mitä tahansa te teette, tehkää kaikki Jumalan kunniaksi. Tuo on hyvä jae. Se on hyvä jae. Katolilaiset aikoinaan ovat tehneet tuon ihan
kuollakseen asti. He tappoivat protestantteja Jumalan kunniaksi ja sitten ovat pelanneet vaikka bingoa Jumalan kunniaksi ja menneet tanssilattioille ja soittaneet rumpuja Jumalan kunniaksi. Mutta tuo on olettamusta siitä, mitä tuo mukamas olisi. Tuo on asioiden venyttämistä. Sinä tiedät, mikä on Jumalan kunniaksi ja mikä ei ole. Ja 32 antaa 3 ryhmää, joihin ihmiskunta on jaettu tässä ajassa. Juutalaiset, pakanat eli ei-juutalaiset ja Jumalan kirkko. Olen huomannut, että tämä on monille kristityillekin vaikea käsittää tuo jaottelu. Ihmiset eivät aina pidä jaottelusta, mutta Jumala on myös jaottelun Jumala, dispensoiva Jumala, jakaa asioita. Nuo ovat tuommoiset pääjaottelut kirjoituksissa. Jokainen jae Raamatussa on kirjoitettu ensisijaisesti juutalaisille tai sitten ei-juutalaisille tai Jumalan kirkolle. Jumala jakaa kaikki ihmiset noihin 3 ryhmään. Sinä olet joku noihin ryhmiin kuuluva henkilö. Jos olet pelastunut Jeesuksessa Kristuksessa, niin olet silloin jäsen Kristuksen kehossa, tuossa kirkossa. Ja sinä et ole juutalainen, etkä ole silloin ei-juutalainen pakana. Ja tarkoitan Kristuksen kirkolla nyt sitä, että ne, jotka ovat pelastuneet Jeesuksessa Kristuksessa, jotka siihen kuuluvat, en mitään tiettyä kirkkokuntaa tai suuntausta. Jos sinä olet pelastumaton, silloin sinä olet juutalainen tai sitten tuo pakana ei-juutalainen. Niinpä kaikki ihmiset ovat kadotettuja tai pelastettuja. Tuo on sitten vuorostaan 2 haaraa. Jos olet pelastunut, niin sinä olet Kristuksen kehossa. Jos sinä et ole Kristuksen kehossa, niin silloin sinä olet juutalainen tai sinä olet pakana, ja niin kuin jotkut sanovat, kuulut perkeleelle. Oikein jaotellen totuuden sanaa. Kun sinä nostat jonkun jakeen, niin haluat varmaan kysyä itseltäsi, onko tämä asia tässä tarkoitettu kristitylle? Jos se on tarkoitettu kristitylle, niin silloin kristitty siinä ei ole juutalainen eikä sitten tuo ei-juutalainen. Tai onko se tarkoitettu juutalaisille vai onko se tarkoitettu sitten tuolle pakanalle ei-juutalaiselle? Monta kertaa voit ottaa tuolta Raamatusta kyllä jakeen, joka on kirjoitettu juutalaiselle ja saada siitä tuommoisen hengellisen viittauksen ulos. Puhun tässä nyt tuollaisesta opista pääkohtaisesti. Joskus voit löytää jonkun opin, joka on annettu juutalaisille, joka on toistettu kristityille. Jae 33. Niin kuin minä kaikkia ihmisiä miellytän kaikissa asioissa, en etsien omaa hyötyäni, vaan monien hyötyä, että he voisivat pelastua. Tuo on sitä, että niin pitkälle kuin pelastumaton ihminen meneekin, niin häntä ei tule hänen tuolla tiellään sitten ehkä suututtaa liikaa heidän vakaumuksistaan, mitä tulee noihin pelastumattomien ihmisten kaikenlaisiin vakaumuksiin ja ajatuksiin. Niin kauan, mitä tulee tuohon kaikkien ihmisten miellyttämiseen kaikissa asioissa, niin se on tietysti mahdotonta. Jonkun saattaa suututtaa joka kerta, kun teet jotain, jonka Jumala on käskenyt sinun tehdä. Mutta asia tässä, jota olet katsomassa, tuossa 10 jakeet 27-32, ovat asioita, sinulla on varaa antaa eteenpäin. Jos olet tekemisissä jonkun kanssa, johon sinulla ei ole varaa tai mahdollisuutta antaa eteenpäin mitään, niin ok. Mutta on asioita, joita sinulla on varaa antaa jonkun veljen tähden, niin silloin tee se, jos voit. Niin jos et voi, niin se on jotain muuta. Jos menet tuonne kadulle saarnaamaan tai jakamaan traktaatteja ynnä muuta, ja ymmärrän, että tuo on ihan Uuden testamentin asia, Uuden testamentin käytäntö ja asia, joka tulee tehdä, ja sellainen asia, jonka Herra haluaa tehtävä. Se saattaa loukata joitain ihmisiä. Niin ehkä silloin ei kannata mennä joka lauantai sinne sitten 52 lauantaina
vuodessa ja häiritä heitä, niin sitä voi vähän perääntyä. Enkä tarkoita, että nyt tarvitsisi pakitella sen kummemmin. Tietenkin on selvää, että et ole mitenkään miellyttämässä heitä. Mikä tahansa saarna voi herkästi järkyttää joitakin heistä. Mutta noissa asioissa, joissa sinun ei tarvitse loukata, niin älä silloin tee sitä. Jos sinun täytyy, niin sitten niin. Herra saattaa kutsua jotkut teistä lähetystyöhön tai johonkin muuhun tärkeään työhön jonnekin lähetystyöhön, niin Afrikkaan tai mihin hyvänsä kauas täältä. Ehkä äitisi, isäsi ei halua sinun menevän. Ehkä vaimosi ei halua sinun menevän. Ehkä sinulle tulee jotain ongelmia perheen keskellä joka tapauksessa. Ehkä haluat kuitenkin tehdä jotain, mitä Herra haluaa sinun tekevän, joka saattaa loukata monia ihmisiä. Kun nuo ajat tulevat ja tiedät, että Herra haluaa sinun tekevän sen, niin silloin sinun tulee vain mennä eteenpäin ja tehdä se. Mutta tuo jae ei ole puhumassa juuri tuosta. Hän on puhumassa tuossa asioista, milloin sinulla on varaa olla lempeä ja olla loukkaamatta veljeä. Jos voit sen tehdä, niin kaikki asiat, niin menet sinne asti, missä vaikkapa John Wesley ja Paavali olivat. Mutta jopa John Wesley ja Paavali saivat joskus veljet raivostumaan heihin useita kertoja. Milloin sinun tulee olla loukkaava, niin silloin vain mene eteenpäin. Ei voi mitään. On raamatun asioita, kirjaimellisia raamatun asioita, puhtaiden sanan raittiinopin asioita, joita monet eivät kestä, mutta ne ovat totuuden Jumalan sanoja. Niissä on parasta mennä eteenpäin. Aina joku loukkaantuu kuitenkin. Ei sille sitten vaan voi mitään. Tähän sopii hyvin klassinen kertomus vanhasta miehestä ja pojasta Saksassa aikoinaan, jotka menivät sitten tuonne jonnekin kaupunkiin muulin kanssa. He menivät tuonne kaupunkiin ja molemmat he sitten kävelivät tuonne kaupunkiin muuli vierellään. Joku tulee ja sanoo, eikö tuossa ole pari typerystä? Heillä on muuli ratsastamista varten ja he on kävelemässä. Niinpä he molemmat sitten ajattelivat, että no, kun toi noin sanoi, niin mennään sitten tuonne muulin selkään. No, he ratsasti sitten jonkun vajaa 10 kilometriä ja taas tuli jotain väkeä vastaan, näki heidät tuolla kadulla ja sanoivat, mitä toi nyt taas on? Mies ja poika tuon muulin päällä. Ne rikkoo ton muulin selän, eläinparka. Voi muuliparka. Tässähän tulisi ajatella, että tuommoinen iso vahva mies niin kuin tuo, niin voisi ihan hyvin kävellä. Molemmat noista kavereista, jotka ratsastavat tuolla aasilla, ovat tappamassa sen. Niinpä tuo mies tuli pois tuolta muulin selästä ja sitten tuo poika jatkoi sitten sillä ratsastamista. No he meni pari kilsaa eteenpäin ja joku sitten tuli ja sanoi, mitä ihmettä, toi nuori sukupolvi, tuollaistako se on? Kato tota laiskaa, joka ei ole mihinkään kelvollinen, tommonen poika ratsastamassa tuolla aasilla ja antaa vanhan isäparan kävellä. Niinpä he muuttivat paikkaa jälleen ja vanha mies sitten meni tuonne muulin selkään ja poika käveli. No, he menivät taas pari kilsaa eteenpäin tuota tietä ja joku tuli vastaan ja sanoi, mitä ihmettä. Tuossa on täysikäinen mies ratsastamassa aasilla ja pikkupoika, joka voi tuskin pysyä edes pystyssä, joutuu kävelemään itsekseen tuossa sitten vierellä. Ei voi olla totta. Niinpä he lopulta saapuivat kaupunkiin, ja kun he saapuivat tuohon kaupunkiin, niin molemmat heistä olivat kantamassa tuota aasia. Tuo on hyvä kuvaus siitä, mihin sotkuun saatat joutua, kun yrität miellyttää kaikki. Niin hienolta kuin se kuulostaisikin, ja niin hienoa kuin se olisi, niin et voi tehdä sitä. Aamen.